Tsekkoslovakian kevät oli. Täällä meillä alkoi sitten mielenosoitukset niin, että siellä oli semmoinen 15-20 000 ihmistä Neuvostoliiton suurlähetystön kahta puolta. Tavalliset ihmiset tuli sinne ja parhaat oli heinäseipäillä varustautuneena. Ja sitten siinä oli semmoinen, ainakin meille kerrottiin, että se on niin kuin pidettävä eristyksessä, että sieltä on tullut Moskovasta viesti, että jos ei Suomen poliisi pysty pitämään, niin heiltä löytyy miehiä, jotka tulee hoitaa järjestystä Helsinkiin. Että aika vakava tilanne silloin oli. Apulaispoliisimestari Edvard Urja piti siitä puhutteluja. Että tapahtuu mitä tahansa, niin sinne ei mene yksikään huligaani sinne Neuvostoliiton lähetystön alueelle. Siitä me pidämme huolissa. Ääniväristä. Siellä oli joku komisario piirtänyt Klubi 77 tupakka-askia. Se oli valkoinen sieltä taustalta. Niin se oli piirtänyt siihen Neuvostoliiton lähetystön ja sitten vähän katui. Ja sitten pannaan sulut tänne. Niin sitten se oli urjallisen nähnyt, niin antakaapas se suunnitelma minulle. Sitten oli sitten sitä katsellut ja ei se ollut varmaan oikein hoksannut, mikä on mikäkin katu. Muista semmoisen, mä olin siellä itäisellä puistotiellä, eli jo 400-500 metriä sieltä lähetystöstä, niin sitten kun niitä toiset niitä vyörytti sieltä tulemaan ja sitten kun sieltä tuli nuori, niin sanoi, että sitten muurin kanssa kyyry ja sitten kun niitä tulee, niin sitten kyyrystä, niin sitten patukalla lyöt niitä jalkoihin. Saa, että tietävät, etteivät tule toista kertaa. Se oli vähän huonoa poliisitoimintaa minusta. En minä siihen syyllistynyt. Katoin kauhulla, kun ne veti. Siitä moni lensi sitten nurin sen jälkeen, kun ne sai patukasta tuonne jalkoihin. Silloin jo niin paljon sitten puhuttiin, että miten näitä mielenosoituksia tällä tosiaan hoidettiin. Että kyllähän niitä ruvettiin hoitamaan vähän paremmin. Tehtiin vähän suunnitelmia sitten jo ja näin poispäin. Silloinhan ei ollut mitään kirjallisia suunnitelmia. Tsekkoslovakian miehityksen mielenosoituksissa tai Saahin mielenosoituksissa, niin ei ole mitään kirjallisia suunnitelmia kellään. Mutta tästä täytyy tietysti sanoa puolustukseksi se, että meillä ei ollut tapahtunut oikeastaan mitään tämmöistä. Ne on niin kuin ensimmäisenä. Näinhän se aina menee, että kun tulee jotakin tämmöistä, niin sitten vasta ruvetaan miettimään, että tarvitsisi tehdä jotakin. Se oli 73, oli toinen etykki, oli tämmöinen niin sanottu ulkoministeri etykki Finlandia-talossa. Ja niin päätöstilaisuuteen tuli USA-presidentti Ford, joka oli silloin presidenttinen, ja sitten Brezhnev Neuvostoliitosta. Meitä oli kouluttanut, kun meillä oli viikon koulutusjakso, niin ulkoministeriön tämmöinen etyk-suurlähettiläs. Ja sen koulutuksen kaikkein tärkein sanoma oli se, että kaikkia kohdellaan tasapuolisesti. Ja näillä valtion päämiehillä, näillä ulkoministereillä ja sitten Fordilla ja Brezhnevillä oli kaikilla semmoinen vaaleanpunainen rintamerkki. Kellään muille ei ollut semmoista. Ja kaikkia kohdellaan samanarvoisesti. Ja kaikilla on se merkki. No sitten kun oli se päätöspäivä, edeltävä päivä, niin Saaren Veikko sanoi, että ei oot sitten 9-10 siinä pääovella. No sitten mä kysyin Veikolta, että ne varmaan ei Ford eikä Brezhnev pidä sitä pätsiä rinnassa, että tunnusta. Että mitäs sitten tehdä? Ja se sanoi mulle ihan näillä sanoin, mulla ei tiennyt mieleen, että poika perkele, etkö sä oo ollut koulutuksessa? Ja mä sanoin, että kiitos riittää. Mä vaan halusin tarkistaa tämän. No sitten siinä Brezhnev tuli ennen Fordia, se tuli joskus 20-10 siihen ja mustat chilit sinne pihalle. Ja kauhea delegaatio. Brezhnev tietysti käyvillä ja sitten mä oon siinä ovella ja kädet pystyy. Sanoin sitten englanniksi, että herra Brezhnev, teillä ei ole tätä merkkiä rinnassa, niin kuin kaikilla pitää olla. Se pysähtyi siihen ja tuijotti mua niin halveksi vasta kuin yleensä voi. Että. No, mä olin sitten siitä hiljaa vai odotte. Sanoin muistaakseni pari kertaa, että merkki pitää löytyä leipästä tapaista. Sitten siinä yksi kaveri sen Brezhnevin takana, niin sillä meni naama punaiseksi. Sitten sillä oli tämmöinen salkku, niin kuin siihen aikaan oli tämmöisiä, että jos oli kaksi salkea sivussa ja sitten se nahkaryhmi siinä keskellä, sinne ruskea salkku. Sitten on jäänyt mulle hyvin. Se kaivoi sitä siinä. Sitten se löysi sen Brezhnevin patchin sieltä salkusta ja Brezhnevin oikean käden alta se laitti sen merkin siihen ilmasta, että olkaa hyvä. Ennaltaestävä poliisityö, niin se on
sitä kaikkein vaativampaa poliisityötä. Meillä on tuossa hyvä esimerkki, se Karhupuisto. Se on siinä kallion keskellä tämmöinen pieni puisto, lähellä Pengerkadun poliisiasema. Kun mä tulin sinne 85, niin poliisipartiot kiersi aina, varsinkin jos työvuoro loppui, niin siitä olisi ollut lyhyt reitti, ne kiersi jostakin kaukaa, koska siinä oli aina keikka. Kun mietittiin, että mitä sillä tehdään, niin mä joidenkin lauantaina, kun se oli pahimmillaan, mä otin yksin Maijan ja löin Maijan täyteen 8-9 juoppoa sinne ja 4 kertaa vein sen putkalle, eli 30. Aina tuli uutta. Sitten keksittiin se, että otetaan kaupungin puutarha toimeen yhteyttä ja sitten seurakuntaa ja kallio seuraa ja sitten sinne saatiin semmoinen, mä tein semmoisen ehdotuksen, että olin tuolla maailmalla käynyt opiskelemassa, että tehdään semmoinen kukkatarha sinne 3,5-4 ja istutaan joka kevät 4-5 000 kukantaita. Ja sitten saadaan semmoisia kummeja, eli niitä eläkkeellä olevia hyväkuntoisia mammoja, kun siellä kalliossa on pilvimpi, joka päivä tunnin talkoot siellä. Ja hemmet, tämä homma lähti käymään niin, että sen jälkeen on vaikka minkälaista kiitosta tullut siihen. Eli kun poliisi ei saanut yksin sitä, mutta kun otettiin yhteistyökumppaneiksi asukkaat ja kaupungin viranomaiset, niin homma hoitu. Se vaatii aina tämmöinen ennaltaestävä tai lähipoliisitoiminta, niin se vaatii sen, että sä oot koko persoonalla liossa siinä. Etkä vaan virka-aikana ja silloin. Et minäkään, jos mä olisin vaan virka-aikana hoitanut ja sanonut, että mulla on nyt muita virkatehtäviä, mä olisin koskaan kerinyt sinne Karhupuistoon. Nyt mä kerkisin aina sinne, kun mulla oli työvuoro. Ja mä kävin joskus lomallakin siellä, koska se oli mukavaa tavata niitä mukavia ihmisiä, eikö niin?